Nyt kuvataan semmoista historiallista tapahtumaa, mistä huhutaan paljon, mutta ei tiedetä, tapahtuuko se oikeasti. Scania ratissa istun ja kohta tulee 1 000 000 kilometriä täyteen. Tänään on 11. päivä tammikuuta 2012. Lähestyn Jönköpinkiä kohta ihan Hylttönän kulmilla. Siellä numerot pyörii, tämähän on jännempää kuin lauantai lotossa. Toivottavasti ne näkyy, kun kännykkävideolla otan niitä. Ja tää on sinänsäkin mielenkiintoinen, että mä oon viimeistä reissua hakemassa Jumbolla 91 kuution säiliöllä perliittiä Tanskasta. Ja huomenna kun hyppään Tukholmassa laivaa, taikka oikeastaan ajaan, enkä mä hyppää sinne, niin mä siirryn sitten kirvesmiehen hommiin kotipaikkakunnalle. Ja 1 000 000 kilometriä sitten tulee täyteen tällä TJ-reissulla. Joko mä sanoin, että tänään, mikä päivä tänään on, jolleen sanon, niin jääkö arvotukseksi. Vielä on ainakin Scanian merkki ratissa. Nyt aletaan lähestyä niitä hetkiä, milloin 1 000 000 tulee täyteen. Ja sitä, että tuleeko oikeasti Scaniasta Volvo sitten kun 1 000 000 tulee täyteen. 400 metriä. 300 metriä. Täytyykö himmata vähän, kun tuo edellinen auto tulee perä edellä vastaan. 100 metriä nyt pelkkiä ysejä. Ja siinä 1 000 000 tuli täyteen. Ja lukee Volvo. Niin siinä kävi, että Scaniasta tuli Volvo. Ei hätää, Volvon miehet. Te voitte toivoa, että Volvosta tulee 1 000 000 kilometrin jälkeen Cuts from Soviet Union. No niin, Jussi Kinnunen lopettaja heittää vilkun vasemmalla ja lähtee ohi. Näin siitä tuli 1 000 000 mies minustakin sitten viimeisellä reissulla. Öitä!